itsenäisesti ja reippaasti ja järkevästi ratkoa noita ongelmia, niin sillä on +2 hyvä. Se toimii joka osiossa ja se ottaa kantaa itse. Ei se sulta kysele, että mitä tässä kuuluu tehdä. Ja hän on hyvin reipas ja toimiva koira siinä suhteessa. Ja kaikki nämä puolustukset, terävyöt, kaikki se hoitaa ihan asiallisesti. Että todellakin hyvä toimintakyky sillä on. Terävyys, eli tuo erikoiskoe seinä, miten se siellä aggressiivisesti vastaa, kun häntä uhkaillaan, niin se on +2 suuri ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Siis se ihan oikeasti osoittaa aggressia elkeitä siellä, mutta myös se palautuu ihan välittömästi sitten, kun uhka on loppu, niin siihen pääsee koskemaan, ei sillä ole mitään epäilystä siitä, että ihminen sitten saa tulla hänen luokseen. Sitten puolustushalu, miten se sinua puolustaa, on myös +2 suuri hillitty. Sillä on siinäkin ihan oikea meininki että niin täytyy emäntänsä puolesta antaa vaikka henkensä sitten. Ja sitten tuo taisteluhalu on +3 suuri. Sillä ei mene överiksi niin kuin siihen edelliseen vertaan, niin tällä se ei häiritse se taisteluhalu. Tää on järkevyysmitoissa vielä. Sillä sun koiralla se menee pikkuisen liiallisuuksia ja häiritsee joka kohdassa. Tää niinku, se on hyvä moottori sille. Oikein sopivassa paketissa. Sitten toi hermorakenne, miten se tässä testi-aikana kuormittuu. Kyllähän se nyt vähän kuormittuu, mutta ei kovin ihmeellisesti. Että se on +1 hieman rauhaton. Sitten temperamentti. Tässäkin on pikkusen ero siihen edelliseen, eli tää on +1 erittäin vilkas. Mutta se ei vielä mene mitenkään överiksi tämän kanssa. Että tää on kyllä ihan hyvä paketti. Kovuus. Niin. Ja se, että esimerkiksi siinä seinässä kun se oli, niin ei se nyt olisi välillä tarvinnut katsoa, että kun se ovi siellä avautui. Sen olisi pitänyt pikkusen paremmin keskittyä saadakseen arvosanan vilkas ja näin, mutta se on erittäin vilkas ja hyvin kuitenkin vielä niin kuin homma paketissa. Antaahan se tiettyä haastetta siihen koulutukseen, kun se on noinkin vilkas, mutta sitä taas niin kuuluu aika lailla näille varmasti olla. Kovuus, miten se niitä ikävyyksiä muistaa, niin ensin se antoi kyllä aika lailla semmoisen kuvan, että se ei kauheasti niitä muista, mutta tuolla pimeässä sitten kun vähän kolahti, niin tulikin sitten pikkusen jarruja päälle ja näin kun ei ollut oikeasta taistelutahtoa mahdollisuus siellä hyödyntää. Ja kyllä se kuitenkin muistaa mitä on sattunut sen verran, että se on +1 hieman pehmeä. Ei mikään pahan pehmeä ja ton taistelutahdon kanssa sen saa varmasti menemään ihan minne vaan, että siitä ei tule minkäännäköistä jarrua kyllä sille. Ja luoksepäästävyys +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, eihän meillä ollut sen kanssa missään mitään ongelmia. Se ei väistänyt meitä eikä katsonut mitenkään vinoon, että se, että sen puolustuksen jälkeen vähän aikaa kestää, kun se oli niin tiukoilla siinä ja tosissaan, niin se ei ole mitenkään niin kuin luoksepäästävyyden kanssa tekemisissä. Sen jälkeen se oli kuitenkin ihan kaveri. Hirveän nopeasti siihen reaktioon nähden se tuli kuitenkin palautettu. Se on niin kuin ai tässä on. Niin. Ihan selväpäinen koira siinä suhteessa. Sitten laukaukset, se on laukausvarma, ei ollut mitään ongelmaa. Saatte 167 pistettä plussia, ei mitään vähennyksiä teille tehty, eli se testi on hyväksytty. Oikein hauska ja mukava koira. Ihan oikeesti tykkään kyllä. Joo. Tykkään paketista. Joo. Hieno olet. Tämä oli kyllä mulle ihan positiivinen yllätys. Mä olin varautunut. Mihin olit varautunut? Niin kuin sä sanoit, että se on pidättyväinen ja jotain tämmöstä, josta ei oo mitään hajuakaan tuossa. Hyvin sellaisia sitten voittanut, jos sillä on ollut sellaisia. Niin. Joo. Ikä tekee. Joo. Hieno Aivan mimmi. mainio koira kyllä. Tommosia kun ne oliskin. Niin yhtään ei hävettäisi. Vois jopa ottaa kotiin. Neljä mä toin sekeistä silloin. Samasta pentusta. Ei kun siinä on 2, nää on samasta, sitten toista oli 2.